Opetuspäällikkö Tuija Kauppinen, mistä tässä Energiaviikossa on kysymys? Savonlinnan kaupunki on laatinut solminut sopimuksen, KET-sopimuksen, ja myös tuolla Suur-Savon sähköllä on sama sopimus. Ja tässä me olemme tehneet sitten tilapalvelun kanssa erilaista yhteistyötä. Jo edellisvuonna meillä oli osallistui kierrätysideaan, ja nyt sitten meillä on tämä energiakuvistyökilpailu tänä vuonna aiheena. Minkäs ikäiset lapset tähän osallistuu? Tähän ovat osallistuneet esikoululaiset, sitten ykkös-kutosluokkalaiset ja 7-9-luokkalaiset. Ja mitä on palkintona? Palkintona on Suur-Savon sähkön lahjoittamat rahapalkinnot. Ensimmäinen, toinen ja kolmas sijoitus tuo nämä palkinnot sitten osallistujille. Aikamoinen summa rahaa. Ykköspalkinto saa 1 000 euroa ja kakkonen ja kolmonen 500 euroa. Kiitos. Kiitos.